No niin, nyt onkin jänskä autoteippauksessa. Lähdetään katsomaan. Parin päivää ei olla nähty, niin mennään vilkaiseen. Vähän jännittää kyllä. Minkälainen sitten tuli? Katsotaan. Ja morjens. Päivä. Mukamas töitä just olin tekemässä, kun tulitte sisään. Joo. Joo, täällä on Mitä? teippari hommis. Mikä sun firman nimi on? Maxim F Design. Kyllä. Ja nettiosoite on mfd.fi. Matti.fi. yes. Sinne vaan. Joo. Joo, Siinä on- nyt on ensi näkemä. Siinä on väri. Joo. Onks tää nyt teemalla 2030 pontia? Oh. Joo. Siinä on tommonen tulilinnun tyylinen kuva. Joo. Viime vuoden vuosi muuttuu aika paljon. Ei ole enää NASCAR-tyylinen. Joo, nyt on vähän kuin... No on siinä vähän rasea vähän enemmän muutenkin. Nyt mennään vähän makeammalla vuosilla sitten. Ja suunnittelussa hyödynnettiin 3D-mallia kanssa. Sai nähtyä vähän niin kuin joka suunnasta visioa, että miltä se näyttää. Nämä sopii muuten nämä katuvanteet aika tuosta väritykseen. Kaikkea on ajateltu. Niin, kaikki on pyritty ottaa huomioon. Tulee kyllä huikea. Tuosta mä katsoin tuota takalasilta, tää kuuluu. Joo, Se peittyy aika kivasti tonne. niin peitti. Toivottavasti pysyy. Ja sitten tosta oli maalit irti tosta kohdasta. Joo. Menee jemeksi. Ainakin toistaiseksi. Jos vaan pysyy paikallaan. Ottaako toi hyvin kiinni? Miten? Kyllä se ottaa. Joo. Ainut, että nämä kuitupaneelit on, nämä reunojen leikkaamiset on aika sappeja kyllä. Joo. Se on vähän helpompi jotakin tehtaan paneelia leikata. Joo. Mutta Se oli niinku kuituosat tuntuu olevan maalarin painajainen ja sitten noin vielä teipparinkin painajainen. mutta on näitä tehty. Tuleeko tää kattoon hyvin jotain? Tulee joka paikka. Joo. Konepellin tein kahdesta osasta, kun sitten jos taas innostuu tuossa kuupin kanssa. Mitäs tämmöisissä teippihommissa on tärkeää ottaa huomioon, jos puhutaan nyt, meillä on meidän kohdeyleisö, jotka katsoo meidän videoita, niin keski-ikä on siellä 50. No, Että sen ikäiset kaverit niin ei välttämättä mitään hulluja teippaile, mutta teippailee kuitenkin. Mikä tässä on niin hyvä ottaa huomioon? no lähtökohtahan on se, että maalipinta pitää olla semmoinen niin kuin käytännössä pitäisi olla virheitä, mutta ei se nyt, siis jos siinä nyt maali on, niin se riittää. Mutta jos on jotain kittiä sun muuta, niin kannattaa jollaisen maalata ensin. Eli hyvä pohja. Mitäs Mikolla mielessä? Tulee makea, siinä on tuo kotka tuossa kyljessä. Tulee toi vanhan polun teema kanssa sitten kivasti. Joo, Tulee hyvä. alkuperäinen Firebirdin piirtäjä kääntyisi haudassaan. No en tiedä. Aika, Ei se mitään haura sekään. Kyllä sekin. aika taiteilija sekin ollaan. Niin. Mitä liian piirtäisi, jos vielä elää? Tää on nyt hyvä. Hyvä kuva siitä tulevalle kaudelle. Joo, Ei tuu samanlaista vastaan ihan heti. sepä se, vaikea kopioida. Mielenkiintoista homma. Ei mitään, kun annetaan homma etenee ja katsotaan sitten, kun valmistuu niin lisää. Makea fiilis. Eka kiesi.
ensitestiajot on ajettu. Ja sen sellaista. Siinä se oli. Joo. Huomattiin aika monta juttua. Kyllä. Talvipainettu hommiin ja nyt on kyllä siisti. Varmaan joku 30 kilsaa ajettiin. Varmaan jotain, jos sitä luokkaa. Joo. No, makea luukki. Herätti vähän huomioon tuossa kaupungilla. Joo, ensimmäiset peukukki on saatu aikaiseksi. Joo. Se oli aika makea kyllä. Joo. Saa vähän kiitosta saman tien. Kyllä. Ihan super fiilis kyllä. Nyt tulee kesä. Aivan mahtavaa. Joo. Mutta nyt vähän muutamia muutoksia ja dynoa ja pesua ja muutoksien korjauksia tai jotain ja mitä nyt Kyllä. huomattiin. Joo, pieniä fiksejä. Vähän lokarit on vähän pielessä ja vähän ikkunat ei ole oikeassa korkeudessa ja kaikkea tämmöistä perussävellystä. Ja keula on liian matala, ei siellä ole maavaraa kuin varmaan 5 senttiä. Niin se on hurjaa. Öljypohjasta 5 senttiä maa. Joo, mennään aika matalalla mennään. Säädetään ne ylös. Mut fiilis on kyllä tosi makea. Mä tuossa aikaisemmin yhdellä videolla taisin mainita jo, että kylmiä väreitä, vaan kun ajettiin tuossa noin niistä. Niin se on makea. Vaikka tää ei ole niinku mun auto, mutta tässä pyörii mukana aika paljon, niin jumalauta se on makea fiilis. Se on. On kyllä. Kohta se alkaa se palkitseminen siitä kovasta talvesta. On saatana tehty pitkää päivää ja oli vähän liian iso pala, mutta nyt se on siinä. Kiikala jäi välistä, mutta ehkä me ollaan Porissa. Meillähän on nyt ne vanhoilla renkailla, tai siis meille uudet leveät renkaat, 18,5-tuumaiset renkaat ja niillä aletaan nyt sitten harjoittelee ja sitten Street Weekillähän meillä on uudet kumit, mutta laitetaan ne sitten just ennen Street Weekia. Toki jos nämä nyt ehtii mennä loppuun, niin sitten laitetaan ne jo. Niin. Mitä sieltä tuli? Vesivehmaa tulee Porin jälkeen ja sitten tulee Hyvinkää. Siellä on aika hyvin kaikki. Joo. Pistäkää jotain kommenttia Luukista. Joo. Sopiiko kaikkien mieleen? Ei varmaan Kyllä. kaikkien mieleen sovi, mutta mun Kyllä. mielestä on ainakin, jos ei erotu joukosta, niin sitten ei erotu. Ja puhetta maailmaan mahtuu. Saa olla mitä mieltä haluaa. Päällimmäisenä mulla on ihan helvetin siisti fiilis nyt. No, sama. On se kyllä tää kevät. Vaikka samalla vähän ehkä sekavat, kun tässä on aika paljon uutta. Mutta Sama. Pelon sekaisin tuntee. Vähän jännittää, miten pysyy kaikki kasassa ja niin. onko kaikki oikein tehty. Mutta tätä se on aina. Ei se ole mitään muuta kuin lappu lattiaa vaan ja korjataan mitä hajoaa. Varttimaili kerralla. Varttimaili kerralla. Joo. Live fast, die last. Se näin on. Ei se varmaan huonommin voisi sanoa. Joo. Ja sitten päästään muuten vaakaa heittää kohta. Heittäkää muuten kommenttia myös, mikä on veikkaus painosta. Joo. Aika paljon ollaan kevennetty, mutta onhan siellä pysynytkin tavaraa sitten taas. Mutta pistäkää kommenttia ulkokuosista ja painosta. 1780 kiloa oli viime Aikaisemmin. syksyn paino. Joo. Ja nyt oli sitten dieetti, niin mihin sitten päästiin? Veikkauksiin joo. Käydään sitten punnataan ja katsotaan. Niin. Vähän jännittää ekat varttimailitkin. Leveä rengas, kevyempi auto, niin se on taas kuutta autoa ajaisi. Ohjauskin on ihan erilainen kuin Raidepanko. Siinä on eri määrä kierroksiakin kuin aikaisemmin. Ennen kaikkea tietysti se on tarkka. Nyt se niinku kääntyy, kun kääntää rattia, niin se on ihan hyvä juttu. Ihan makea. Kyllä se tästä. Lähdetään kohde Poriin. Poria kohde, joo. Kylmä. Tosta noin uusi kärry perään.
Termostantikos. Jokioisilla tankkaamassa. Täällä on tuttujakin. Tuntuis toimiva. Gasolina. Meinas vaan eilen illalla vielä vähän ahistaa, että päästäänkö lähteä liikkeelle ollenkaan. Mut näin ollaan vaan. Poriin matkalla. No niin, täällä ollaan. Termostantikos. Siellä olisi eka kierros lähdössä, mutta ei ihan kerätä siihen mukaan. Mutta just säädetään läppäriltä vähän. Koitetaan saada boostit sopivaksi. Varovaiset lähtösetupit, niin päästäisiin ottaa semmonen ainakin 60 feet-testi tuohon alkuun. Katsotaan mihin se lähtee ja miten nuo isot renkaat mahtuu pyöriin. Kaikki silleen ready. Vähän viileä tuuli, mutta Melko kylmästi. liimaa oli radalle laitettu koko 200 metriä. Okei. Pitoa ainakin riittää, mutta Niin sen varmaan kertovat tuo kuskikokouksessa, missä mä en jaksanut tulee edes kuuntelemaan. joo. Mutta joo, ei vedetä täysin hyvät. Testi. Lähdetään sitten testaa, katsotaan mitä tapahtuu. Niin lisätään sitten pikkuhiljaa, jos näyttää, että kaikki toimii. Jos toimii. Joo. Hyvä tästä tulee. No niin Jukka, eka veto takana, miltä tuntuu? Hyvät. Maltillisilla jutuilla. Vähän niin kuin viime kesän säännöillä ja vedettiin vain ykkösvaihteen rajoittimeen ja siitä vaan himmaten maaliin. Lähti hyvin ja lähti täydellä pidolla. Joo, ja ulkoot näytti kans ihan pirun hyvältä, ei ollut niinku mitään ongelmaa sen suhteen. Nyt, Tuolla baariin boostiin. mitäs sä, teikö sä nyt jotain, sä laitoit jotain, vähän rengaspaineita tiputettiin, mitä sä jotain säätöä? Rengaspaineet vähän pienemmäksi, lähtökierroksia parisataa lisää, lähtöboostia 0,2 baaria lisää ja vetoon vähän 0,2 baaria lisää. Noin. Mitä sieltä nyt Joo, lähdetään kokeilemaan, koitetaan tällä kertaa, että vedetään päätyy asti. Kolmas veto, joo. mikä fiilis? Ihan hyvä. Kaikki on vielä ehjää. Nyt mentiin vaan pikkusen hitaammin, jostain syystä ei ahtoa tullut. Joo, Oskukin oli edellinen ja nyt tässä vedettiin 6.7. Ja se tuntuikin siinä. Paikalta irtosi ihan hyvin, mutta tuntuu, että ei oikein ole vetoja. Tsekataan vähän dataa, mitä se näyttää sieltä. Tarkkaillaan nyt sitä bensahommaa, että saako se sitä kakkua vai ei. Niin, ettei nyt vaan räjäytetä mitään. Ne dynot jää vähän kesken. Katsotaan, nyt mennään sitten oikeasti dynot, totta kai säätää. Niin, sitten kun vaan päästään lisää sinne säätämään. Kyllä tässäkin nyt paljon oppia päästiin nyt Ja nyt saadaan dataa ja siellä on kuitenkin iso rengasta alla. Niin. Se menee nyt oli 1.6 toi 60 feet, mikä on ollut ennenkin. Mutta nyt se menee sen kokonaisuuden. Joo. Mutta eikö se yksi ollut, eikö se ollut se 60 feet, eikö se ollut 1.5? Katoppas. Saanko mä vähän kuvaa sitä näyttöä? Näkeekö tässä? Ehkä 1.57 se oli. Siinä oli niinku eka veto, 1.6, sitten oli 1.57, 1.68. Joo. Mut kyllä mä sanoisin, että tää päivänä on ollut aika onnistunut. Me kuitenkin ajettiin tänne Poriin
Poriin eka tossa noin kärry perässä. Tuolla on meidän kärry. Ja 3 vetoa. Vähän kikkailtu. Mä kävin äsken hakemaan tuohon viimeiseen vetoon 8 femmaa äkkiä Porin tuolta jostain ST1, kun se oli... Epäiltiin, että se on vähän liian vähissä, mutta... Joo, näytti vähän, että bensapaine katosi sekunnin kohdalla ja sit se tuli takaisin. Niin. Jotain siellä tapahtui. Tai sitten sensorit yski. Niin. Mut ihan hyvä. Vähän nyt ollut tämmöstä ihan taksilla ajais, kun ei sudi yhtään mene ihan suoraan. Joo. Ennen vanhaa mentiin lähes ladissa koko matka. Joo. Nyt se on pois. Joo, ihan makea kyllä. Mut näillä vaan hulluna lyöntiin jatkossa, mutta säädetään ensimmäinen. Joo, säädetään nyt. Voi olla, että ruvetaan kohta pikkuhiljaa pakkailee kimpsuja kampsuja ja ruvetaan ryskyttää kotiin kohti varmaan. Vähän säätöä katsellaan ja ihmetellään. Sitten lähet. Hirveä nälkäkin rupeaa olemaan. Syödään välillä. Joo. Porista päästiin. Joo, ihan hyvin meni. Valtkerralla 3 tuntia menomatka ja 3 lähtöä perillä ja mikä se nyt oli, 6,5 oli nyt se paras aika ja aika maltillisella mitään ahtojuttuja. Oliks meillä 0,7, 0,6 ahtoa? Rengaspainemittari ei löytynyt, niin rengaspaineet oli vissiin mitä oli, mitä Makitalla sai laitettua. Niin. Makita-paineilla ja vähän diibadalla. Mutta arvokas testi ja kuitenkin kaikki rokkaat. Bensapaineessa on jotain häikkää, mutta katsotaan säätäjän kanssa sitä, että mistä se johtuu. Mutta muuten auto ja kärry toimi hyvin ja tosi hyvä ajaa tuossa maantievauhteen. Ihan älytön. No. Viime vuoteen vertaan oli klappi joku 40 senttiä, Joo, nyt ei mitään. Sormella vaan ajaa sitten. Reilu satkutaulus koko matka Porista tänne. Yksi pikku tankkibreikki välissä. Ihan hienosti kulkee. Piru makea päivä. Ja mikä makeinta? Ajamalla Poriin, vedot päälle ja ajamalla kotiin. Kyllä. Aivan mahtavaa. On. Kylmä oli Porissa, mutta ei se sillä vähän takkia päälle, onneksi oli mukana. Joo. Ihan sikamakea. Saatiin vähän säätöä. Nyt jatketaan sitten lisää säätöä ja koitetaan vesivehmaa sit saada, jos pääsis laittaa vähän boostia ja sais vauhtiakin noihin vehkeisiin. Vesivehmaa sitten. Näillä puheen. Jes, hyvä. Moro.